vetää kaardi, jos ei siihen änklepikkiin mukaan, niin voisi olla hyvä. Hyvä, Tommi. Aktiivinen liikutus. Aktiivisesti vaan. Käsi piiloo. Lantio toimii sit, Tommi. Jättä sieltä lantiosta se voima siihen horjutukseen. Sä voit vaihtaa armdragia siihen päällimmäiseen käteen. Vois toimia, kun se on niin pitkä. Just. Hyvä. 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 Pidä se aktiivisena. Älä päästä sitä. Siitä menee. Päälle. Kääntyy. Pidä se jalka. Kääntyy. Jatka aktiivisena jaloilla tuomaan painet sinne sen jalkaan. Ei tuu jalka läpi. Ei tuu ohi, Tommi. Se lähtee vetää todennäköisesti sun jalkaa ylöspäin. Kyllä! Joo! Gripit kuntoon! Yes. Pidä se liikkeessä se kaveri! And the winner of the top 3, Santeri Soranta. Kyllä, pidä liikkeessä se Tommi! Pidä se aktiivisena se kaveri. Älä anna sen levätä siinä päällä. Joo! Selän suuntaan! Ei sinne vaan selän suuntaan ja ajo päällä. Nouse ylöspäin. Nouse ylös. Ja paine siihen polveen. Jos saat kaveri liepeä, niin hyvä on. Varmasti mielenkiintoinen finaali on olemassa. Ei tuu ohi sieltä. Töitä vaan. Töitä, Tommi. Oot aktiivisempi koko ajan. Ja ykkösältä meillä on tullut päättynyt. Pidä se liikkeessä se kaveri. Ja nosto. Hyvä. Nosto. Reverse triangle. Oma toinen jalka suoraksi sinne alle. Voit saa se jalan grippi vapaaksi. Jalan nyt grippi tarkkana, vapaaksi. Takas. Seuraa. Ei tuo ohi. Jes, palauta. Omat grippit taas, Tommi. East Coast Jiu-Jitsu Academy. Mun hikoo kädet. Töitä vaan, Tommi. Vaan välillä vähän jotain muuta. Älä anna se painaa sua sinne. 0-0. 3,5 jäljellä, Tommi. Oot aktiivinen siellä. 3,5 jäljellä. Älä anna se kaveri huiliin siinä päällä. Tulee varmasti ohi, jos et oo koko ajan aktiivinen. Koko ajan aktiivisuutta. Jaksat 3,20 liikkuu koko ajan. Välillä sitä huukkii sisään ja nostoon. Joo, sinne vaan. Käsi piiloon. Just, jääksä! Jääksä sviippi! Just! Kyllä! Juu, päälle! Kyllä! Joo! Jaksat! Jaksaa! Ja sit taas toiseen suuntaan liike! Jalat tiukaksi ja toiseen suuntaan liike väliin! Ei tuu jalka läpi sieltä! And the winner in this... Ei tuu! Uudestaan! Paranna jalkoja asentoon välillä! Paranna välillä jalkoja asentoon, Tommi! 2.30! Joo, ota se lieve! Älä anna se painoa sua sinne! Älä anna flätätä! Aktiivinen lantio! Älä anna sinne painaa! Tommi, töitä!
Töitä, töitä. Aktiivisena. Siitä vaan. Voit koittaa vielä antaa pienet... Nyt käännyt päälle! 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 Päälle. Ei tuu ohi! Ei tuu ohi! Ei tuu! Palauta taariin! Sai pisteet! Sai pisteet, Tommi! Nyt pitää alkaa tekee! Minuutti 40 jäljellä! Kaadri takas! Töitä, töitä, just, just, kaadi takas, töitä, töitä, jaksa anna sen siellä, älä anna sen. Minuutti 30, pelkkää lopetusta enää, Tommi. Halfi takas, halfi takas. Koita mennä niskaa yli nilkkaa, niskaa yli nilkkaa, kädet kainaloon. Jaksat vielä. Tommi, kädet kainaloon ja nilkkaa. Kädet kainaloon ja niska yli nilkkaa. Kokeile sitä. 9-0, et on voi hävitä enää mitään. Siitä just. Siitä just. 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 Joo, joo. Kyllä, kyllä. Kaiva, kaiva. Joo, joo, joo. Ja uudestaan, kaikki uudestaan. Nyt. Minuutti jäljellä, Tommi. Nyt anna kaikkes. Hae, Tommi, uudestaan sitä nilkkaa, jos tulee paikka. Heel-hook ja moraalinen voitto. Ei tule. Ei tuu. Ei tuu, käänny kohti. Kohti, kohti. Kohti, tässä varmaan se vaan. Ei se hirveän helposti ohi sieltä tullut. Karolla on sanonut sitä aivan tällaisena. Joo. Winner of number two. Sock on post with Tiham. Ja 4-0.